Monta pyörää sulla on ja paljon ne yhteensä maksaa lisäosineen? Wow! Joo, kuules. En osaa edes oikein vastata tähän kysymykseen. Tää oli jotain 5,5 tonnia vissiin. Sitten mulla on tähän se toinen akku. Jos Suomen hinnalla mennään, niin sehän on toinen tonni siihen päälle. Normipyörä, siinä ei oikein mitään ihmeellistä ole. Siinä vissiin ei mitään lisäosia tai muuta vastaavaa. Mistä tarkoitettu kauppapyöräksi, niin se on jotain 350. Ja sitten tietenkin se, no nyt tulee tää uusi, että jos nyt mennään sen uuden pyörän mukaan eikä sen vanhan, niin sehän oli se uusi pyörä. Teoreettinen hinta olisi 13 tonnia suurin piirtein. Mulla on tavallaan sähköpyörissä tällä hetkellä, tai pyörissä ylipäätänsä kiinni, aika paljon rahaa. Mä laitan tähän screenille sen suurin piirtein sen summan, mitä mulla on siinä. Paljon on huiput ei-sähköpyörällä. En oo ikinä mitannut. Ei näillä astmakeuhkoilla oikein kovia huippuja vedellä. Mitä tapahtuu, jos poliisi saa sut kiinni? Ei mitään, kun ei mua saa kiinni. Näin. Mut siis ei mitään hajuu. Tää on kumminkin, sehän riippuu ihan tilanne nopeudesta ja niinku syy miksi ne ottaa mut kiinni tyyliin. Aikooks ne tulla vaan hakee mut näiden videoiden takia? Who knows? Että ihan mahdoton vastata tuohon kysymykseen. Onko sulla autoa tai suosikkimerkkiä? Ei mulla oikein, mä en oo niin hirveän merkkikeskeinen. Sitten mä tykkään niistä merkeistä, millä mä oon ajanut, mutta se on ehkä enemmän siitä auton mallista, ehkä mistä mä tykkään. Niinku, Honda Integra on ollut tosi kiva auto. Volvo CX-90 oli tosi kiva auto. Et se on niinku, se riippuu ihan hirveästi millaista ajoa tekee, niin se, mutta en oo mitenkään merkkikohtainen tyyppi. Että Inside läpän aika. Miksi et saa Gorillaa slotissa? Ihan vittu hyvä kysymys. Ei mitään haju, miksi et saa. Vittu yli 50 000 peliä. Ei vieläkään. En ymmärrä. Kusetus koko paska. Mikä on tilaajatavoitteesi? No mun tilaajatavoite oli 1000 tilaajaa, että mentiin jo aika kovaa yli, että eipä oikein. 100 000 tilaajaa olisi tietenkin jo eeppistä, mutta mä en ole jo varma kuinka realistista se on jollain niin tavallaan. No suomalaiselle kanavalle yleensäkin olisi aika vaikea saada 100 000 tilaajaa, saati sit vielä niinku 100 000 niinku tyyppiä, jotka on joko kiinnostunut jostain kaksipyöräisistä sähköistä tai jotain vastaavasta, niin mutta 100 tonnia ois tietenkin ihan huikea, mutta kaikki yli 1000 on ihan sairaan hienoa. Sitten siirrytään YouTuben puolelle. Ootko ikinä ajatellut hankkivas motskaria? Olen kyllä, mutta se tavallaan vielä pysyttelen sähköpyörissä muutamien vuosien ajan. Tarkoituksena olisi tosiaan rakentaa se sähkömoottoripyörä jossain vaiheessa. Lisää updatea siitä sitten joskus. Teen siitä varmaan erilaisen videon sitten siitä aiheesta. Vitun viidokki oikeesti. Onko sulla autoa ja onko muita harrastuksia? Tube ja sähköpyöräily. Se on mun harrastus. Mistä tuli intoa ostettua sähköpyörä? Kun kokeilin sähköpyörää, niin siinä tuli vaan semmonen, että se tavallaan se voima, että tuntui, että mulla on joku supermiehen voimat ekaa kertaa, niin oli vaan silleen, että oh my god, no pakko hommaa tämmönen. Et ei siinä ollut edes semmoista, että joo, no ehkä tää on ihan kiva lelu, että ehkä joskus. Mut ei, kun siinä oli heti sillä hetkellä mä silleen, että mun on pakko hommaa tämmönen. Ja mä aloin siitä lähtien säästää saman tien. Kaikki kesälomarahat, mitä mä sain siltä vuodelta, niin meni sähköpyörän ostamiseen. Milloin saat sen uuden pyörän, paljon se kulkee ja onko se kuin kallis? Samoin spekseen mitattuna niin noin 13 tonnia maksaa ja huippunopeutta ei ole vielä määritelty, koska kukaan ei ole vallaan vastaavilla spekseen niin niitä huippunopeuksia, niin se on vähän vielä auki, että kuinka kovaa se menee, mutta teoreettinen nopeus on aika huikea, että pitää katsella, että mihin päästään. Mennään joskus jonnekin kiitoradalle ottaa huippuja tai jotain semmoista vastaavaa. Dope Channelilta hyvä kommentti, voit ajaa sun pyörällä moottoritiellä ja jahdata autoja. No, sitä nyt ei tultu tehtyä tuolla edellisellä pyörällä. Ehkä jossain Meetin
Meetin mukana, jos se menee motorille, niin ehkä vois. En tiedä. Katsellaan. Mistä saa sähköpyöräosia halvalla? Tietenkin AliExpress on tosi hyvä. Kato vaan sellainen myyjä, jolla on niinku paljon myyntejä ja hyvät arvostelut. Ja kato, että se on niinku duty free tai jotain vastaavaa, niin silloinhan se kannattaa. Mutta tosi monethan jo, jos Kiinasta tilaa, niin joutuu maksaa Kiina-verot sitten siihen päälle. Ja nehän on aika kovia sähköpyöräosissa tai noissa muissakin. Nämä voi olla jopa yli 60%, joten sen mukaan sitten katsella niitä, että mitä kandee tilalle ja mitä ei. Asutko enää Kotkassa? Juu, asun edelleen, mutta tosiaan, kuten on varmaan huomattu näistä mun videoista, niin liikun aika paljon ympäri Suomea monenkin syyn takia. Minkä ikäinen olet? Kuinka pitkä? Siis mitä vittua? Haluatteko te mun sosiaaliturvatunnuksen ja kaikkea? Mitä helvettiä? Mä oon ihan tarpeeksi pitkä. Mitä tapahtuisi, jos poliisi tulisi jutulle ja saisi tietää, että sulla on laiton pyörä? Jaa, no en mä kyllä tiedä miten se tommonen skenaario tapahtuisi. Et jos vaan jutulle, että jos mä oon paikallaan ja tulee jutulle, että en mä ymmärrä miten semmonen tapahtuisi, mutta en mä tiedä. Se on varmaan aika tilannekohtainen kumminkin. Vaikea sanoa. Mitä tekisit, jos voittaisit lotossa 10 miljoonaa euroa? No opiskelisin ainakin loppuun. Ostaisin vähän paremman asunnon ja vitusti erilaisia sähköpyöriä. Täällä on tää Vakkarin kommentoijan ja Vakkarin suolaantujan kyssäri, eli milloin menet kaksitahtisen kanssa kunnolla viivoille? No, heti kun joku lähtee kunnon viivoille, että sitähän se on. Kuinka pian tulee uuden pyörän kasausvideoita? No, mähän en sitä pyörää kasaa, vaan siis se on toi Cyclone e-bike. Voitte katsoa. Mä laitan tonne descriptionin linkin, mistä näette playlistin siitä, miten sitä pyörää rakennetaan. Sinne tulee kohta, pitäisi tulla taas vissiin uutta videoa vähän siitä, että missä vaiheessa ollaan niin kun sen pyörän kanssa. Et siellä nyt on 3 videoa, käyt tsiikaan ne. Ootko polttanut tuolla pyörällä kumia? Juu, oon itse asiassa polttanut, mutta sitä ei itse asiassa vitsi ikinä tullut kameralle. Manki vai PV? Kyllä mä varmaan PVn hommaisin mieluummin kuin mankin. En tiedä miksi, mun mielestä vaan PV kuulostaa paremmalta. En mä noista mitään tiedä, tyhmä kysyy multa. Mistä sait rahat pyörään? Ihan töitä tekemällä. Ei mulla ole ikinä mutsi tai faija ikinä maksanut näistä mitään, että kaikki on omilla rahoilla ostettu, että töitä on tehty. Milloin on kumin polttoa pyörällä? Tulee sit heti kun uusi pyörä tulee, niin pistetään kyllä kumin poltot heti tulille. Ootko ikinä yrittänyt viivaa ihan moottoripyörää vastaan, eli ei kevaria? Ei ole vielä tämmöistä mahdollisuuttakaan tullut. Varmaan sitten sen uuden pyörän kanssa varmasti tehdään sitten semmonen jonkun ihan kunnon moottoripyörän kanssa. Ei tietenkään mitään litrapyöriä tai mitään semmoista, vaan siis jotain niinku 600 tai jotain semmoista vastaan. Ja se voisi olla aika mielenkiintoinen. Onko sulla ollut läheltä piti tilanteita? On ollut muutamia, mutta ei ole vielä ollut tavallaan itse aiheuttamaa tilannetta, ei vielä ole ollut. Siinä muutamat on ollut semmoiselta auton niinku autoilija on kattonut muualle ja meinannut ajaa päälle. 2 kertaa on ihan aidosti pelastunut sen takia, että on ollut sähköpyörä. Että sai sen teho heti, että pystyi niinku lähteä pois alta eikä jäänyt sit siihen alle. Onko sulla kiinnostusta neuvoa kautta auttaa, jos jollain on kiinnostusta näihin paremman luokan sähköpyöriin? Siis joo, ehdottomasti siis. Todellakin. Mulle saa tulla Discordiin ehdottomasti kirjoittelee. Discordi nyt on mulla aina auki melkeinpä. Ja sitä tsiikailee muutenkin ympäri päivää. Niin jos mut kiinni haluaa saada, niin ehdottomasti Discordiin. Ehkä mielellään ei Instagramiin, kun mä en sitä nyt ihan älyttömän hyvin osaa käyttää. Ja jotenkin ne
Et jos joku laittaa mulle viestiin, niin sitten ne pitää erikseen hyväksyä sieltä. Ja viimeksi meni vissiin 2 kuukautta ennen kuin mä vastasin kaikkiin viesteihin. Että älkää todellakaan olettako, että sieltä mut saatte kiinni. Käyttäkää Discordia, please. Mistä ja miten tutustuit sähköpyöriin ja mikä sai sut sekaantua näihin tehokkaampiin sähköpyöriin? Kun olin omistanut sen ekan pyörän jotain 2 vuotta, niin sit kun alkoi tavallaan se oma range, niin kun se pyörän range alkoi putoa vähän jonkin verran, mä olin ajanut sitä ihan sairaasti. Niin sen jälkeen aloin etsiä semmoista vaihtoehtoista sähköpyörää, että niinku nopeampia ja muuta vastaavaa. Mikä on sun pahin kaatuminen? Pahin kaatuminen. No siis mä voin vaan näyttää. Se on tää. Jaksaako sähköpyörä polttaa kumia? Erikoinen kysymys. Tossa kumminkin on enemmän tehoa kuin peruskevarissa, että päättele siitä, että jaksaako. Huomioiden myös, että tossa on lähemmäs 300 Nm vääntöä, että eiköhän se jotenkin ehkä hikisee. Kulkuuko sähköpyörä hyvin metsässä? Jos kulkee, niin voitko tehdä videon, missä vedät metsässä? Mulla ei ole sitä yleishandlausta siihen pyörään, niin mä en ehkä ole ihan paras. Varmaan jos antaisi jollekin oikeesti, joka osaisi ajaakin, niin tietysti se selviää. Mä en oikein osaa edes vastaa tuohon. Mä uskon, että joo, mutta mun ajotaidolle ei.